Jaha. Terve vaan ja hyvää pääsiäistä kaikille. Siitähän se pääsiäis pyhät kohta alakka. Tänne on viimeinen työpäivä, viimeinen iltavuoro on tällä viikolla. Ja huomenna sitten 4 päivää on lomi. Ja ottaa ainakin pari pyhää päivää rauhallisemmin ja muitakin varmaan pitää tehdä tai tien kiinni, mutta pari päivää ottaa vähän rauhallisemminkin. Tänään mä vähän aikaisemmin töihin ja aikaisemmin pääsen myös pois sitten, niin hieno homma on se. Ja tässä nyt lyhyt postikatsas, kastipotsas, tämmönen kirje oli tullut eilen. Akuankka on se. Ikiaikainen suosikki on. Nämä akuankka, 70-80-luvun, jääp kyllä mieleen, tai silloin kun aikoinaan tuli akuankka, niin kyllä monet tarinat jäänä kyllä mieleen. Se on kyllä se on aika jännä, mitenkä niin kuin tuommoista akuankastakin ja ne tarinat, niin jos vanhoja akuankka 70-80-luvulta lukkoon, niin aina muistaa, jotta pääsenä tämä tarina oli silloin. Ja muistaa jopa esimerkiksi sen kesän, milloin se esimerkiksi just kesällä tullut lomilla akuankkoja, kun lapsena lukku, niin muistuu sen nekki ajat, niin muistuu niistä mieleen. Ne aika voimakkaasti jäänne mieleen. Ja mielellään vieläkin luvan näitä sarjakuvia, akuankkasarjakuvia, ne on mukavia. No, Carl Parksilla etenkin on hyviä tarinoita ollut. Ne on kyllä mukavia hommia. Jos haluan viihdyttää itseni sarjakuvien seurassa, niin kyllä se akuankka se on. Katsotaanpas, eli on siis tullut tämmöisellä kuvalla varustettua katsojaposti. Katsotaanpas, mitä tässä on. Voitamme ensin kirje perinteisesti. No, ei tässä erityisesti kielletä lukemasta tätä, mutta luetaanpas nyt sitten. Hei metsämies, no heipä hei. Päätin kirjoittaa, koska ostit sen Fiatin, se on hyvä kone. No ei kiitellä vielä, se on sen verran vanha, että ei sitä tiedä, mutta varmaan Suomen halvimpia nelivetoraktoreita juuri tällä hetkellä on. Joku Belarus olisi ollut halvempi. En tiedä, ehkä vähän jo liian eksoottinen. Lähetin sinulle junkkarikäryn esittiin, sillä se sopisi Viitin perään mallikkaasti. Suosittelen. En tiedä, minä mansitokärryjä en oikeastaan tarvitse. Eli on tämmöisiä junkkarikärryjä. Niin mä mansitokärryjä. Hyviä kärryjähän nämä varmasti on, ei siinä mitään. Mulla tuo kipakärry on ja se riittää jo mulle. Aika vähän on tavallisilla kärrillä käyttöä, kun ei ole sillä tavalla. Mutta kun puita joskus siirtää ja maita vähän siirtellään, niin se riittää ihan omille ennen kärriä. Tuo kipakärri on ollut, milloinkahan olisi tullut, varmaan 70-luvun puoliväliä
70-luvun puolta joka tapauksessa, kun tuli tuo kipakärry. Ja se on kyllä hyvä ollut. Renkaat nyt vaihdettiin 10 vuotta sitten. Vanhat renkaat lahoisi siitä. Niitä saa uusia renkaita, niin saa vanteineen niin aika edullisesti noihin kärreihin. Niin silloin ne vaihdettiin ja se on pelannut vaan kipaan niin hyvää. Sillä on paljon ajettu sontoja, maita ja vaikka mitä. Kärrit on nykyisesti hyviähän ne on nämä junkkarikärryt. En minä sitä epäile, mutta ei tarvita. Emme tarvitse. Kiitoksia kuitenkin esitteestä. Tällä kihniennillä myydään, mutta en suosittele hakemaan Vietiltä täältä. No en vanhalla Vietillä lähde. Enkä tiellä hyvin ajemmin. Tarvitsisit kärryä hiekan ajoon, klapien ajoon, soran ajoon, lumeen ajoon. No lunta en ajele, lehtien ajoon. Tuon kipakärry on ja se riittää mukavasti. Jos sinua kiinnostaa ostaa kärry, niin otan sinun yhteyttä puhelimitse. Kärryssä aukeavat laidat. No ei, en ole kiinnostunut niin kärrystä. Tuo on tosiaankin tuo kipakärry riittää. Teet mielenkiintoisia videoita. Siinä on Fiat 780 logo. Tuossa. Kiitoksia. Minulla oli Fiat 640, mutta myin sen Ranskan. No etäs on mennä se. Tunnetko Helka H? Hän tekee maatalousvideoita. Nimi Helka H YouTube. Joo, on joskus katolla. En tunne varsin Helsingin henkilökohtaisesti, mutta on kahtona. Silloin tällöin aina, niillä on kanssa niin tämmöistä maataloutta. Ja niillä taitaa ihan oikea maatilaakin olla itse asiassa. Meillähän ei viljelyä ole kuin metsätilaa ennen. 99 lopetettiin. Katsotko salkkareita? En ole kahtona milloinkaan, enkä kato. Kumpi on parempi kaveri, Rane vai Koneman? Konemanin on tuntena hetkinen yli 40 vuotta ja Raneen on tuntena nyt reilun vuonna. Parempi etten kommentoi nyt mitenkään mihinkään, en pahoita kenenkään mieltä. Lihten ainakaan. Oletko ollut kipeänä, kun ei tullut videoita moneen päivään? En ole kipeänä ollut, mutta on aina ei ole semmoisia noita konehommia, jos ei ole, niin sitä ei tule sitten kuvattua. Lähinnä kuitenkin konehommia on, joita tullut kuvattua. Ja joskus niitä itsekseen höpinöitä, mutta konehommia nyt pitäisi. Minun saunan lämmitys maksaa 2,9 euroa 4 viikossa. Sulla on varmaan sähkö lämmin. Einiks valehtelee. Mitähän se tarkoittaa? Sinulla on hienoja koneita. No en tiedä, vanahoja kyllä ainakin. Se on noissa vanahossa, onhan se oma taikansa noissa vanahossa koneissa. Se ei sinne, että yksinkertaisia on. Mä nykykoneet on niin mahdottomia ja niin kalliita, että ei niihin, ei noin harrastuskäyttöön, ei kyllä. Pitäisi olla jo ammattikäyttö. Vanahoja. Tänäillä muutaman 10 tuntia vuossa tulloo käyttöön, niin kyllä niillä ehkä pärjää tai sitten ei pärjää. Koska sinä aiot jäädä eläkkeelle. Olet jo aika vanha, mutta hyvää kuntoa, niin minäkin olen vanha 57 vuotta. Minä olen ollut jo kauan varhaiseläkkeellä. Minulla on niin huono selkä, myyn toki kärryjä vielä. Eläkkeelle jäisin vaikka tänä päivänä, jos se olisi taloudellisesti mahdollista, mutta ei se valitettavasti töihin pitää vaan lähteä. Niin. Näin tästä eläkeikkään paljonko tässä olisi oikeana aikana, niin reilu 10 vuotta olisi vielä. Jos on elossa ennen, niin Jos lotossa voittaisi tai Eurojackpotissa, niin varmaan jäisin sinä päivänä eläkkeelle, mutta toistaiseksi mennään näin. Missä sinä olit armeijassa? Minä olin Ikaalisissa, eli siellä missä sinäkin. Minä en ole Ikaalisissa ollut armeijassa, vaan minä olin tuolla Rissalassa, tuossa Toivalassa, eli Rissalan lennostossa tuossa Silinjärvellä. 3/88. Mutta terveisiä vaan armeijakameriville, jos joku tunnistaa minut.
tunnettiin nimellä Tappaja-Juvoinen ja Hirttäjä-Juvoinen, Sissi-Juvoinen. Näihin nimiin taustoa ei nyt tässä vaiheessa rupea aukaisemaan enemmän, mutta terveisiä armeijakaverille, jos nyt joku sattuu tunnistamaan. Mutta tämmöistä. Ikävä kyllä jouduin lopettamaan armeijan kesken, sillä kaverini ampui minua vahingossa jalka. No voi herra ihme. Ei tiennyt, että aseessa oli luoti, mutta hän pyysi anteeksi ja lahjoi minut hiljaisin. Joai sille. Sininen lenkki on minun lempiruoka. Tee Rauno Sins 1962. No onpahan kaikki hirveet. Minun armeijan aikana yksi alikersantti niin tuolla vartiotuvassa ampui sormeensa. Tuon vartiopelikyn assella. Tämä varmaan, jotka oli Rissalassa siihen aikaan, muistaa tämän keisin. Siellä oli tuota vartiotupa oli siellä juuruksessa, jossa minäkin aika monta yötä olin sitten peruskoulutuskavin jälkeen, niin olin tuolla vartiojoukkueessa. Siellä oltiin aina, kierreltiin aina Rissalan tuota lentokenttiä ja vartioita, ei vaan kukkavue hookkia sieltä. Tosin sekin on juuruksen, mutta se on tosiaankin, niin se oli vartiopilikon asettavana noin kahtelemaan ja ampui sormensa läpi nivelestä. Seinään tuli reikä, oli siellä luodin reikä oli tuolla ikkunan karmissa. Onneksi ei ketään muuta tappana ampuna siinä, mutta semmoista se onhan asseen kanssa pitää olla. Varovainen pitää olla. Niin. Tai joskus näitä armeijan muistoja ehkä enempikin käydä lävite. Nää on armeijasta tullut, no 88 olin, eli sitä tullut 98, 2008, 2018, 30, 31 vuotta tullut nyt armeijassa olosta. Armeijan mänöstä tänä syksynä, eli 30, niin. Eli minä nyt just tullut tänä keväänä tullut 30 vuotta siitä, kun piesin armeijasta pois. Eli minä pesin 89 kesäkuussa, pesin pois silloin, 8 kuukautta palvelleena, niin pesin pois. Lentosotamiehenä kotiuduin ja olin kaksi kertaa, kun olen käynyt sen jälkeen kertoomassa. Niinpä on tänne käynyt, niin on käynyt. Kertaa sarjoituksissa, viikon putki. Olet vanisihmis Ponsse. No Ponsse on ihan varmasti hyvä kone, mutta ei tule mulle varmasti ikinä ole. Letlo tossa voita jackpotti. Olen vanisihmis Peijat, kiitän. Minulla on Volvo V40, se on melko uusi 2011, eli 2012 mallia. Siinä ei ole neliveto, mutta takaveto ja etuveto on. Se on hyvillä varusteilla, kuten ilmastointi ja radio sekä vakionopeuden säät. Niin on tuossa Skodassakin. Pikkuveljelläni Ristolla on avoauto, eli Mersu. Siinä on yli 100 hevosvoimaa viiva 250 hevosvoimaa. Siskollani ei ole auto. Joo, no nämmöinen kirje oli ja kiitoksia kärrytarjoksista, kiitoksia kirjeestä Raneelle ja Raunolle ja hyviä piesijäisiä ja kiitos tästä esitteestä. Minä tuon esitteen panen tarpeen, jos tulloin joskus tarvista. Tässä muuta oli. Ihan hyvää kirja. Lähetin sinulle vähän luettavaa. Susanne Kollis, Nälkäpeli. Semmoisen kannet on tuossa. Kannet kirjataan, että tämä puuttuu. Niin no, mutta kiitoksia näistä ja näin ja hyvää piesiäistä jo nyt alustavasti ja pyhänä katellaan sitten muita hommia tuossa. Mutta tosiaankin pari päivää otan ainakin rauhallisemmin nyt. Nyt on taas semmoinen viilinki ollut tuon puunteon kanssa, mutta
Nyt on hyvät kelit kyllä tehdä ja hyviä kiliä pehjäisikin luppailla. Lämmintä ja tuota. Mutta näin. Mitäs tässä muuta? Eihän seinä kun. Pesi jäisi ja vuo.